Nyt kun on kaikki matskut, tekstuurit saatu paikoilleen, niin katsotaan rendausasetukset läpi. Tämä on nyt ollut tässä Rendered Viewssä koko ajan. Me voidaan vaihtaa se itse asiassa täältä Ray Traceen, mikäli koneteho riittää, niin se antaa todellisemman tuloksen, että miltä se lopputulos tulee näyttämään. Joko se siinä joutuu nostelemaan eteenpäin. Tässä näin näyttää tuommoiselta hieman öljyväriseltä. Se tarkoittaa sitä, että mulla on denoise täällä päällä. Mä en itse siitä niin paljon, että mä tykkään mieluummin vähän rakeisesta kuvasta. Mä pistän tästä näin nyt kuvakulma, mikä pidetään loppurendaukseen. Se nyt ei ole kiveä hakattu, mutta olkoon. Ja sen mä tallennan tämän kuvakulman named views tuolta noin plussasta. Save as. Sitten vaikka tuosta noin render 1. Nyt me voidaan rauhassa tätä liikutella, katsoa, että asiat menee oikein ja passittaa aina takaisin tähän tallennettuun kulmaan. Vähän rakaiseksi vetää, koska on aika iso malli kyseessä, mutta ei se mitään. Taivas näyttää kovin harmaalta tässä kohtaa vielä. Me tullaan se muuttamaan. Otetaan tästä sinisestä puolesta rendausasetukset. Mä lähdetään tätä käymään ylhäältä päin läpi. Niin, tällä hetkellä on käynnissä Rhino Render Cycles rendausmoottori. Täältä alasvetovalikoista löytyy sitten myös, jos on jotain rendausplugareita tai muita vastaavia käytössä. View, joo, täältä löytyy muun muassa named views on toi nyt pidetään toi current viewportit käytössä tällä hetkellä. Se löytyy tuolta sisältä myös toi named view. Kuvan koko toistaiseksi nyt kun ei lopullista tehdä, niin, niin voidaan mennä vähän pienemmälläkin kuvakoolla eteenpäin. Quality Samples. Tällä hetkellä tämä näyttää täällä näin, että tämä meidän Ray Trace tekee 1000 samplea ja siitä tulee tollanen, niin, niin tämäkään nyt ei niin kovin hyvää on. Niin. Mutta siinä kohtaa kun tekee drafteja, niin se saa olla kyllä aika pieni. Toi nyt lähtee joka kerta tuolta kelaamaan se alusta ja jos 1000 tuntuu, että se on liikaa koneelle, niin sen saa täältä näin muutettua helposti, niin se ei koko ajan vie sitten niin paljon sitä tehoa. Tosin se pysyy hieman rakeisempana, mutta se ei meitä haittaa. Me haetaan kuitenkin tässä se valaistus ja se, että löydetään itse rendausnappula. No, pistetään toi oikein kulma. Backgroundissa meillä on tällä hetkellä täällä näin 360 environment, eli se on meidän koko ympäristössä on studio, mikä on sama kuin joka tekee meidän heijastukset. Groundplane meillä on se, mutta meillä ei tule näkymään. Siihen saa laitettu oman materiaalin, koska meillä on tällainen nurmikko. Mutta se on sellainen, että sä saat siihen luotua varjot ja muut siinä kohtaa, kun tehdään ei-ympäristöobjektiasioita, joilla ei ole ympäristöä ympärillä. Lighting täällä löytyy sitten, niin kuin mikä se sun itse valaistus on. Mulla täällä nyt on nämä sekä sun että skylight, joka on sama kuin meidän 360 environment. Ja näistä löytyy sitten intensiteetit. Valoja meillä ei ole. Ja täältä löytyy myös sitten
lisää noita valaistusvaihtoehtoja. Sieltä löytyy tuommoinen, näemme valmiina tuommoinen iltavalo. Tämä nyt tulee varmaan kliksuteltua niin paljon, että pidetään hetken aikaa vielä rendered viewssa. Se antaa sinne päin, se ei anna ihan niin realistista kuvaa kuin toi Ray Trace, mutta nyt näemme, kun tulee paljon kliksuteltua, niin pidetään se ehkä. Tässä on ja sitten jonkun verran näitä säätöjä, millä tavalla niin valo ja värit tulee näkyviin. Toi on sitten vähän niin kuin keikkakohtaista, eli sit saa itse testailla, mikä sopii, koska slidereita pystyy kivasti. No toi nyt tummentaa luonnollisesti sitä ja tonne suuntaan tulee isommaksi, niin tulee kirkkaammaksi gamma. Se oli jossain kakkosessa varmaan alun perin. Ja render channels automaattisesti täällä on jotain tiettyjä, eli täällä on niinku se värikuva, mikä tulee ja distance-nappi. Ilmeisesti on täällä automatikissa tai sitten toi distance on tullut, ainakin toi perusvärikuva on siellä. Mutta täältä löytyy distance. Nämä on tällaisia sitten, että millä pystyy jälkityöstämään esim. Fotarissa sitä. Aika hyviä on niin Material ID ja Object ID laittaa päälle, koska sitten sä pystyt käyttämään niitä maskeina, kun sä teet sitä jälkityöstöä paremman lopputuloksen saamiseksi. Ja tähän pistän listaa sitten että selkennystä, että millä tavalla nämä toimii. Mutta nyt me halutaan ulos tästä harmaudesta ja pistetään vähän jotain auringonpaistetta sillä. Jos pistetään solid color, nyt se tuottaa myös saman skylightina. Täältä löytyy valkoinen tausta valkoista rakennusta vasten on ihan ok ja sama gradientti. Nyt se antaa tommosen niin pienen sinisyyden tänne pohjille. Ehkä se olisi parempi, että se olisi vaan harmautta. Ja ylöspäin tulee kirkkaammaksi. Täältä löytyy sitten transparent background. Se tulee näkyviin todennäköisesti sitten kun painetaan sitä lopullista rendausnappulaa, jos ei täällä ole mitään. Niin, niin se on, varsinkin sitten jos ottaa PNG:nä ulos, niin se tulee läpi, kun aina saat itse liimailla sinne sitten haluttuja juttuja. Katsotaan tuosta noin, hypätään ground plane, meillä ei tarvitse olla päällä tosissaan. Katsotaan täältä näin, meillä on täällä näin kliksusta sun päällä. Katsotaan tuosta noin sunset, jos mitä sieltä löytyy. Täällä on tämmönen manual control. Ja mulla on intensiteetti tosi matalana tällä hetkellä. Se ei anna niin selkeitä kuvakuvia, jos se olisi täällä näin. Missä se todennäköisesti defaulttina on ykkösessä, niin nyt se tuo vähän varjoja tänne kuviin. Ja tästä näin me nähdään manuaalisesti, miten saadaan täältä näin nyt pohjoisesta aurinkoa kauhean useasti paistelee, koska me kuvataan nyt niinku tätä puolta, niin meillä tulee aika lailla vastavaloa. Ja tästä näin saa sitten korkeuden säädettyä myös, jos haluaa tuollaista iltavaloa sinne ottaa. Ja se oli todessaan tämä manual control, ja täältä sitten löytyy niin kuin fyysiset paikat ja ajat näistä vääntämällä keskikesä, keskipäivä. Tuolta näkyy nyt, miten ne varjot sitten menee realistisesti siinä kohtaa. Täältä löytyy myös paikat sitten tähtäykselle.
Nyt me voidaan ottaa tähän itse asiassa tämmöinen jonkin sortin pieni iltavalaistus. Katsotaan mistä suunnasta se tulee mukavimmin. Nyt mennään vähän tällä niin kuin fiilispohjalta. Otetaan intensiteettiä aika paljon alaspäin, jotta ei tule liian jyrkkiä varjoja tässä tähän tarkoitukseen. Ja nyt meillä myös meillä on 2 valaisua. Meillä on sekä toi aurinko että tää skylight, jotta me saadaan semmoinen niinku tasaisempi valo tälle kaikille. Ja nyt meillä on tää 360 environment meidän skylightina. Mutta nyt koska me pidetään toi gradientti tuolla taustalla, niin me käytetään omaa palikkaa täältä näin, joka oli toi studio. Ja täällä täällä on nyt muutamia tämmöisiä kertynyt. Nämä väkäset kertoo, että nämä on jossain muualla käytössä. Täältä löytyy plussasta taas alvetovalikko. Tuosta otetaan vaikka tuosta ensimmäisenä tämä kirjasto, koska täältä löytyy aika paljon kaiken näköistä erilaiseen tarkoitukseen. Noista palveluista pystyy katsomaan, kuinka teräviä varjoja sieltä tulee. Jos meillä nyt on jonkin sortin tämmöinen iltavalaistus, niin ehkä me sitten yritetään sitä täältä näin myös näillä sitten ettei se nyt ole ihan keskipäivä. Tuo näyttää aika kivalta. Otetaan myös noihin heijastuksiin. Nyt se on ilmennyt tänne alvetovalikkoon, niin voidaan kopioida suoraan, niin me saadaan myös tänne kaikkiin heijastuksiin toi vastaava. Sillä me itse asiassa pystytään me saadaan se kynä. Joo. Eli kynä klikataan, se vaikuttaa sitten, koska se on sama asia, se vaikuttaa. Se avaa tällaisen valikon, missä näkyy minkälainen kuva siellä on venytetty ja mistä suunnasta aurinko tulee ja kuinka paljon me voidaan antaa sille intensiteettiä. Että koko kuva näyttää hyvältä ja käännetään se vielä kaiken lisäksi samaan suuntaan, mistä meidän aurinko tulee. Eli katsoja katsottuna vasemmalta laidalta. Toisaalta tässä pystyy kyllä sitten vähän tyylittelemään sitä, että se nyt ei tarvitse ihan yksi yhteen. Meillä on niin pehmeät varjot, että sen ei tarvitse ihan yksi yhteen olla, kunhan se näyttää meidän kohteessa hyvältä. Ruksista pois. Tunnelma näyttää hyvältä. Renderid ja Ray Trace mallissa. Uudelleenkäynnistyksen jälkeen kestää hiukan ruksutella. Siinä on pieniä sävyeroja näiden välillä. Mutta mä pistän nyt vähän isomman kuvan. Samplet saa pysyä samana ja painan renderiä. Ja sitten katsotaan kauan me joudutaan odottamaan. Siinä tuli pieni glitchi, koska kuvaa samaan aikaan ja rendaa samaan aikaan. Mutta 500 samplea otti 45 sekuntia tässä kohtaa rendata ulos. Tässä on nyt diinois päällä, mikä on tietysti eri diinois, mikä tässä Ray Trace Viewssä. Tämä on tämä renderin tuleva oma. Mä otan sen pois, koska mä tykkään rakeista.
tuollaisesta silotellusta. Tässä muuten itse asiassa, nyt mä saman tien tuosta glitchistä tuli mieleen, niin täältä löytyy Tools Options Rhino Renderin alta, jos ottaa näytöohjaajan liian koville, jos tekee just kahta asiaa samaan aikaan, niin täältä pystyy sitten laittamaan myös CPU-rendauksen päälle. Jos on siinä GPUn kanssa jotain ongelmia, että se ei ainakaan estä sitten rendausta. Tässä on jälkiefektit. Tässä on jos haluaa saada noita mallin kurveja sun muita näkyviin. Tone mapping. Täällä on esimerkiksi, jos palaa valkoinen tai musta puhki, pystyy myös säätämään exposurea, kontrastia. Just joo. Pidetään toi ja myös täältä saa sitten overall kammaa säädettyä. Ja sitten noihan löytyy meiltä nämä, mitä me otettiin Render Channels. Löytyy sitten täältä Viewn alta Channels. Täältä löytyy sitten nämä, mitä pystyy jälkityöstössä käyttämään hyväksi. Esimerkiksi tätä distanssia juurikin tuossa focal blurrissa.